Huomaa, että Sapinoa on tälläkin, että voi keskellä ja Sapinoa on vieressä. Eli autossa numero 1 on siis Viitasaaren mies Niilo Kuulasmaa ja kakkosautossa Kuusamon mies Jari Sarajärvi. Ei mikään ihan hirvittävä pakeri tarvitse tosiaan olla, kun näitä paikkakuntia katselee ja noita alkukilpailuja aikojakin, niin tekee tietysti tietynlaisen ymmärryksen ja vaikutuksen se, että ihan Helsingin yhteydessä kyllä tästä työstä nähdäkseni kovin paljon tiedetä, vaan todelliset ammattimiehet ovat ympäri Suomea ja tekevät tätä todella haastavaa, vaativaa ja yksinäistäkin työtä. Ja voisin kuvitella, että sitäkin suuremmalla syyllä on varmasti ihan mukava olla myöskin näin yleisön keskellä. Aika yksinäistä, niin kuin jo sanoin, niin varmasti tuo työ tuolla metsiköissä on ja keskellä talvea, kun siellä ollaan, niin ei aina se työolosuhde niin kovasti miellyttäväkään ole, joten siitäkin syystä on kiva, että tämä kilpailu näkee päivävaloa jo 31. kertaa. Ja näyttääkö siltä, että siellä oikealla Jari Sarajärvelle jonkinlaisia ongelmia? Joka tapauksessa tilanne on siis se, että aika lailla tasoissa mennään. Yleensä ottakaa nyt vähän enemmän tilannetta haltuun, että kyllä te nämä kaverit tunnette, niin huudelkaa ja karjukaa vähän tsemppiä. Pojat, kyllä ne kuulevat tuonne. Ja näin todella tilanne on tulosten suhteen, että se Jari Assikaisen aika oli, en tiedä onko aika lyömätön. Jari Assikainenhan tuli tähän kilpailuun karsintojen nopeimmalla ajalla ja tälläkin hetkellä hänen aikansa 6.06 on edelleen tiukasti tuolla ykkösenä ja äsken suoritusta on vähän manailut Kai Sirén. Kai Sirén on 7.26 ajalla kakkosena ja äskeisistä suorittajista nyt on jo miehet vähän hukassa. Timo Tukiainen meni kuitenkin ajalla 6.41 kilpailun kolmanneksi tässä vaiheessa. Eli tällaisessa tilanteessa edetään ja katsellaan miten sitten Niilo Kuulasmaa ja Jari Sarajärvi omaa suoritusta loppuun kohti loppua vielä. Tää on tiukkaa. Ihan laatu. Ei. Tää on ihan aivan paljon sitten ei saa tippua. Nyt jos Jarilla ei tule enää virheitä, niin se on suolainen. Tuosta tuli paremmin. Täältä puolelta tupakkaa poltella. Vähän meni huonosti. Ei ole nyt aika hyvä. Tässä muuten hyvä yleisö, eletään siinäkin mielessä jännittäviä hetkiä ja yritän muuten puhua sillä lailla, että kaikkialle kuuluisi. Meillä on tilanne tietysti se, että koska tämä Finmetkon alue on laaja, niin kaiuttimet on asetettu sillä lailla, että se kattaisi tämän meidän oman alueemme, emmekä häirinneisi koko tätä Finmetkon aluetta. Toivottavasti nautitte näkemästämme, vaikka ihan jokainen teistä ei kaikkea kuulekaan. Mutta siis joka tapauksessa kilpailun suhteen mielenkiintoisia hetkiä eletään monessakin asiassa. Niilo Kuulasmaa ja Jari Sarajärvi päättävät omaa suoritustaan ihan näillä hetkillä, mutta olennainen asia on se, että tämän vuoden finaalissa kukaan ei vielä toistaiseksi ole tehnyt numerolla 5 alkavaa suoritusta ja näiden kahden miehen jälkeen heitä on enää 2 jäljellä, joten jännitys tiivistyy. Tehdäänkö tänä vuonna myöskin voittoaika, joka alkaa 5, sen me tiedämme. Sanotaanko, että 10 minuutin kuluessa, mutta vielä hetki on aikaa Niilo Kuulasmaalla ja Jari Sarajärvellä tehdä oma suorituksen mahdollisimman hyvin. Ja näyttää siltä, että Jari Sarajärvi on lähempänä
loppua tällä hetkellä ja kun tuo tuki tuonne kuormaan saadaan, niin katsotaan kuinka juhlitaan.